No, luotaanpas. Pylox-sektori. Itseään Lordi Vorsaloniksi kutsuva palkkasoturi hyökkäsi fongoiden kimppuun ja otti kapteeni kuva... Mä olisin halunnut lukea sen! Quark, kuuluuko? Kuulet sä mua? Onpa mukava kuulla ääntäsi, Ratchet. Meidät on lukittu eristysselleihin ja meille tuodaan nyt ruokaa. Luojan kiitos. Me saamme hanavettä. Senkin elukat! Voisit sä nyt vain kuunnella? Sun pitää aktivoida vyöläs oleva navimajakka, onnistuuko? Hyvä, yritä kestää. Mä oon tulossa. Okei, selvä. Oho, vaan mua on kyllä oikein ohjuksia. Käytinkö mä nyt mun pateja? Etsi tutkan avulla kohteita ja vihollisia. Onks tää toi on vissiin se Vorsalonin alus? Mut mä veikkaan, että taas ollaan uuden jakson parissa, joten terve taas kaikille siihen ruutien toiselle puolelle. Nimi on Nitro ja mä toivotan teidät kaikki oikein lämpimästi. Tervetuloksi seuraavan uuteen jaksoon Ratchet Maratonia. Pelataan Crackin Timea ja nyt me yritetään vissiin pelastaa Quarkia tai jotain. Voinko mä ampua tätä? Mitä mä teen? Ja näitä vihollisaluksia! Okei! Niin, ollaan noustiin juuri tuolta joltakin planeetalta, minkä nimeä mä en muista. Saatiin alus korjattua ja Quark napattiin vangiksi ja nyt meidän pitää se pelastaa ylläri pylläri. Ja se on tuolla isossa aluksessa vankina ja jostain syystä meidän pitää paskoa ensin nää kaikki au. Voinko mä niinkö väistää noita edes? Mitä mä voin tehdä? Ohjukset, kajauttimet. Energiapult... Mä en tiedä, kun mä pystyn liikkuu tässä vissiin vain niinku pystyn liikkua ainoastaan... Ja tässä vaakatasossa, että mä en pysty liikkuu niinkö ylös alas ollenkaan. Apparently. No joo, mut niin mä en tiedä mitä, no paskotaan nää kaikki alukset nyt sitten. En tiedä sitten, että koska tossa näkyy, niin vissiin toi on se Quarkin nav-majakka, mikä onkaan. Ilmeisesti, joka tuolla vilkkuu tuolla isolla, iso punainen juttu vilkkuu kartassa. Et me ei sinänsä voida nyt tehdä sille mitään, mutta se vaan niinku on siellä. Holy fuck, näitä on paljon. Laskeudu painamalla. Okei, laskeudutaan. Joo. Niin, että se luulee mun olevan paikallinen nimeltä Azimuth. Niin just. Se ei tiedäkään, että minä olen pahamaineinen Piraatti Ratchet. Jar jar, tididi. Joo. Oliks tää näin iso tää alus? Sehän oli paljon pienempi kuin mä tuolla lentelin sen vieressä. Just. Okei, nyt radiohiljaisuus. Mä otan yhteyttä kun on sisällä. Mene! Nice. Okei. Okay. Sammutinko mä sen moottori nyt vai? Ilmeisesti. Great. Mulla vissin näistä seinämistä päätellen mulla on ne Oi vähän mä näytän muuten siistiltä, kun mulla on toi happimaski ja sit mulla toi piraattilakki. Universumin kovin Space Pirate kyllä nyt on kyseessä. Simsalabim. Ihan just kehittyis. Neljä patia, mutta on kehittyis kohta. Yhdestä asiasta minä voisin kyllä hieman informoida tai puhua, tai mä en tiedä onko se edes mahdollista, että tuleeko täällä niinkö, kun tää on oletan, että tää ei oo kovin iso kenttä. Tai eihän mä tiedä, että on kovin pitkäkin kenttä sitten, mutta... Niin, että tossa varmaan sen tuon videon osa teistä ainakin, tai todennäköisesti saatatte kattoo jos kerta Ratchet
materiaali kiinnostaa. Niin sen kun tosi suurissa lainausmerkeissä speedrunasin sen Ratchet 3, mikä 4 tuntia siinä meni. Mutta joo, se tosiaan, katsoitte sen highlight-videon siitä. Jos ette ole kattanut, niin no, eipä siinä mitään ihmeellistä. Tarkoitan vain, että se, minkä tila, tai se, missä oltiin silloin, niin oltiin tota yhden meitsin ala-asteen liikuntasalissa. Saatiin varattua se, niin oltiin niinku jonkin asteisilla lameilla siellä kavereiden kanssa. Niin. Siellä sitten saatiin tällainen idea, että mitä tässä tapahtuu, mikä tässä on pakkeri. Niin saatiin semmonen idea, että hei, nyt joku kerta tässä, kun kaikilla on jonkinlainen vapaa, niin mennään tota... Kaikki, joka ikinen Ratchet-peli, niinkö miinus se... Saakeli... Mikä se on? Se puhelinpeli, minkä mä silloin siitäkin tein videon, kun silloin baari-illassa pelasin sen läpi. Niin. Kaikki, no niin tosiaan luvun ottamatta sitä puhelinpeliä, niin... Mitä tapahtuu? Tulee vain mörköjä. Ei kun jaa, ne muodostaa tommosen yhden iso. Okei. Niin. Semmonen idea saatiin, että hei, nyt mennään kaikki niinkö ratchetit läpi putkeen. Ei nyt vaan sitten niinkö tota joku... Jossain vaiheessa joku toinen kerta, kun saadaan kokoonnuttua kaikki yhteen, niin sitten... Tota, pelataan kaikki ratchetit läpi. Että jokainen pelaa jonkun ratchetin. Ja meitä on siinä niinku 4 tyyppiä. Ja mä sain, se kävi silleen kivasti, että ratchet-pelejä on se tota 13. Onko ne niinku, jos lasketaan niinku kaikki muut, paitsi se puhelinpeli. Elikkä nää spin-offit, Size Matters ja Secret Agent Clank, lasketaan mukaan, niitä on 13. Ja meitä on tota 4, elikkä jokaiselle tulee 3 peliä, mutta siitä jää 1 yli. Mutta niitä on niistä 13 pelistä yksi on tota... Jaha, saatiin Mr. Zurgon. Vanha polarislainen asiakas havaittu, alennusmyynti aktivoitu. Just joo. Okei, tuomion dynaamo, se kuulostaa kivalta. Mut mulla on kyllä jonkun verran ale. No why the fuck not? Mulla on rahaa, tai siis on alennus, niin miksi? Mistä täydellinen matkakumppani spontaanille retkille vihamielisille vihollisalueille? Oh, nuo kaverit taitavat himoita Lombax-soppaa. No ei hätää. Pistä Mistä Zurgon asialle, ja hän hoitelee kaikki vihulaiset. Mistä Zurgon tulee ja tappaa? Miten hienovaraista, Mistä Zurgon, saatavana vain Grummel netistä. Jes. Saatiin Mr. Zurgon, voiko sitäkin kehittää? Voi vissi, nice. Mutta palatakseni aiempaan aiheeseen, niin se yksi niistä 13 pelistähän on All for One, jonka voi pelata neljän monin peli. Nyt kamera kussee minun naamalle. Niin, jonka voi pelata 4 pelinä läpi, ja se on vähän niinku, no, se on co-op-peliksi tehty, niin sehän sopii kuin nenä päähän, että pelataan se kaikki yhdessä sitten, jossa tulee varmasti semmonen perkulemmoinen kaos, ettei mitään rajaa, mutta hei, sit tulee hauskaa todennäköisesti. Ellei ystävyyssuhteet niinku katkee aivan täysin, mitä? Aha, just. Niin sitten näin me suunniteltiin, ja mä nyt sain... tai ollaan päätetty, että kuka pelaa minkäkin pelin. Mutta siihen liittyen, niin mä vähän ajattelin, että sen voisi... Alun perin mä ajattelin, että vitsi, se on siisti striimata se koko homma, mutta... Tämä minun Capture Cardi... Mä oletan, että se ei oikein tota... Se ei striimaamiseen oikein sovellu, tai en tiedä, mä en oo hirveästi tutkinut asiaa. Vähän mä jossain vaiheessa koitin, tai vähän etsin... tietoa siitä, että onko tällä laitteella mahdollista, siis tällä, mikä mulla on Hauppauke PVR joku, mikä onkaan, niin mulla on sellainen
millä mä kuvaan, niin siitä en tiedä, että onko se yhteensopiva niinkö tyylin OBS:n kanssa, voiko se striimata miten hyvin, niin mä vaan vähän jo hylännyt sen ajatuksen, että sen voi striimaa. Toki se olisi siistiä ja silleen, mutta sitten jos siinä se saattaa olla se niinkö vähän rajoittunut tai ehkä se niinkö se mistä kaikesta pystyn puhua ja silleen mitä kaikkea pystyy sanoa, kaikki menee niinkö just sellaisena, kaikki menee niinkö suoraan tonne YouTubeen tai Twitchiin tai mihin ikinä se striimaiskaan, niin kaikki tulee just sellaisena, millaisena niinkö se sanotaan ja pelataan, ja kaikki tulee just sellaisena niinkö kaikkien nähtäville. Ja se ei välttämättä ole se kaikista paras juttu ehkä, niin ajattelin sitä loppujen lopuksi kumminkin, että siis ei sen takia, että me oltais jotain kauheita natsipaskarasisteja, että puhutaan semmosia asioita, mitä niinkö ei missään nimessä pysty maailman kuultavaksi lähettää. Mikä tämä on? Jaha. Ryno-holosuunnitelman kaavio. Niitä on 10, okei. Todennäköisesti en tuu löytämään kaikkia ainakaan Let's Playn aikana. Tai sitten mä löydän, tai sitten mä teen semmosia ekstra jaksoja, jossa mä metsästän niitä sitten, koska niitä todennäköisesti on jäänyt keräämättä. Niin ehkä. Tai siis kun Let's Play on pelattu vedetty läpi. Niin jos on fiilistä, niin mä saatan tehdä sitten ekstra jaksoja, kun metsästän niitä ja kaikkia muita tämmösiä collectibleja ja silleen, koska tunnistan itseni completionistiksi, tunnistan itseni niistiksi, just näin. Elikkä joka tarkoittaa siis, että haluan mennä niinku pelit 100%, tai siis ainakin niinku lähelle 100% läpi, että kerään kaikki collectiblet ja meen kaikki extra jutut, että näyttäisi hienolta se platinatrofi tai mikä ikinä tästä sitten. Mä en tiedä, tuleeks tästä trofeja, kyllä tästä on varmaan trofeja. Niin et se näyttäis sitten kivalta. Jäikö mulla edellinen aihe kesken? Ei ainakaan pahasti. Niin, ei ajankohdasta ei oo sille tälle Ratchet niinku oikea, ei niinku jos sitä nimeä noudattais niinku kunnolla, niin periaatteessa oikealle Ratchet Maratonille. Koska jos menee kaikki kerralla läpi, niin sitten se periaatteessa on niinku ihan oikea maratoni, kun tää mun Ratchet Maratoni ei niinku oikein. Toki mä menen kaikki Ratchetit menen läpi. Joo, mutta ai perse. Ekasta Ratchetin aloittamisesta on niinku mitä siitä on? 4.5 vuotta. Että mä tiesin kyllä silloinkin, kun mä aloitin sen, niin mä tiesin, että tästä tulee menemään perkuleen kauan, mutta ei mulla niinku ollut semmoista käsitystä, että ei 8-luokalla ollut oikein semmoista, ei osannut ajatella, että niinku, mitä sit kauan tässä, niinku, tai kauan, ei ollut semmoista käsitystä, että kauan tässä oikeasti tulee menemään, en mä ajatellut sitä silloin. Mutta tässä sitä ollaan niinku ylioppilaana, tai no, ai pörkölä, kun sattuu. Niin, ja sit mä kuolen. Jiii! Joo. Niin nyt sitten entisenä tai puoli vuotta? No ei nyt ihan. Sanotaan 3 kuukautta sitten ylioppilaaksi lukiosta kirjoittaneena vieläkin. Ratchet Marathon jatkuu eikä olla ihan. No ollaan pitkällä. Joo, ollaan yli puolivälin jo reilusti jo. Mutta ei ihan lopussa vielä olla, ja sen tulee semmoisiakin esteitä, koska seuraavia pelejä, mikäs tästä on seuraava? Sitten on niitä pari niitä vähän pienempää peliä, tai pienempiä, voiko niitä laskea spin-off-peleiksi periaatteessa? Ei ne spin-offeja oikeastaan ole, mutta ne on semmoisia vähän oudompia pelejä, niin. Tästä tulee seuraavaksi, mä en tiedä, tuleeko tässä sitten All for One vai Q-Force, tai siis no, tai Euroopassa se on Q-Force, mutta eikö se ole Full Frontal Assault, mun mielestä niinku Amerikassa, eli mä ihan väärässä on.
Mutta nuo kaksi peliä tulee seuraavaksi. En mä muista, missä järjestyksessä ne tulee, mutta ne tulee sitten seuraavaksi. Mikä laaseri toi? Onks täällä mitään pakko, koska... Ei, turhaa tulin tänne ja hyppäsin laserin yli. Niin ne kaksi peliä tulee sitten seuraavaksi, mutta en muista, että niinkö kumpi tulee ensin. Ja sen jälkeen tulee sitten mun mielestä se Pleikka 3 saagan viimeinen peli, eli tuo Into the Nexus. Onko se? Sekin on vähän outo, koska eikö se ole tuolla Jenkeissä se on Into the Nexus, mutta Euroopassa se on pelkkä Nexus. En minä muista, sekin oli vähän tolleen kummallinen. Come on. Missä edes mä pääsen? Tässä, Sekin on vähän tommonen kummallinen. Tää pitää taas... Jännäkö tässä on nyt tämmösiä niinku sivuttaisia pulttijuttuja. Näitä ei oo ennen ollu. Helppo peli mulle. Eli periaatteessa mulla on tässä niinku tota... 5 peliä enää. Mukaan lukien all, niinkö, se All for One. Ja sitten se viimeinen tosiaan on se Pleikka 4 Ratchetti, joka on ehkä vähän unfortunate, koska... Tai silleen vähän ehkä vaikea vielä tässä niinkö, tilanteessa miettiä, että milloin mä sen pelaan tai miten mä sen pelaan, koska... Mä en omista tuota Pleikka 4. Ja mä en tiedä, riippuu vähän mitä mä tässä tuun, tota... Kun mullahan tulee Inttikin tässä sitten vielä. Niin sekin tosiaan. Tuo on sen vihreä naburi, me pelastuimme. Tiesin, että pelastaisit meidät. Onpa mukava nähdä sinua, Ratchet. Meidän pitää nyt löytää tie ulos. Kuka oletkaan, Ipana? Syöksy tätä laserseinää päin niin kovaa kuin pystyt. Hei setä, entäs monisulake? Jos kiskot sen irti, kenttä voisi heikentyä. Niin. Väität, se on tosiaan ehkä vähän parempi idea vetää tois irti, kun että toi tekee kauheat suisaadit toi pikku mustikka paska perse. Jaha, no niin, heti osuu paska osuu tuulettimeen. Niin, tulee semmoinen hassu hauska juttu, kun varusmies palveluskin tässä. Tammikuussahan minä sinne lähden ja... Se tulee olemaan kyllä varmaan aika hassu hauska kokemus sekin, mutta sehän tarkoittaa sitten sitä, että kaikenlaiset videot ja sun muut todennäköisesti siltä ajalta tulevat ole, tai siltä puolelta vuodelta, no en voi sanoa vielä kauan minä siellä olen, mutta siltä varusmiespalvelusajalta videot tulevat todennäköisesti olemaan todella harvassa. Niin kuin en osaa sanoa, voisin väittää, että niin kuin optimaalinen videotahti olisi niin kuin yksi video kuukaudessa tai jotain silloin. En tiedä, saatahan mä repästä ja vetää, kuvata niin kuin ennen Inttiä sitten joku niin kuin oikein paljon tota videoita valmiiksi, jota mä voin sitten niin kuin julkaista pitkin. Ai, okei, joo. Voi julkaista pitkin sitten Inttiä, että, tai voi laittaa julkaisuajankohdat silleen, että ne on sitten pitkin sitä varusmiespalvelusta, että se tuntuisi siltä, kuin minä olisin vain vähän laiskempi kuin normaalisti, enkä minä olisi mennyt mitään. Mä veikkaisin, että sitten kun mä siellä pääsen aina lomille, Intistä, niin voisin kuvitella, että mulla tuskin on motivaatiota ja jaksamista viikonloppuisin tehdä minkäänlaista videota, että se on sitten vaan sitä niinkö chillailemista ja niinkö rentoutumista ja mitä, en mä tiedä nyt ikinä lomalla vähänkään rypätä. Niin. Mutta se tuskin tulee sisältämään oikeastaan yhtään videon tekemistä. Että joo. Että siihen todennäköisesti tulee kestämään vielä aika kauan aikaa ennen kuin tämän Ratchet maratoni tulee lopullisesti kun tota. Okei. Pitääkö jonkun piipahtaa pikkulassa?
En nimittäin halua kuulla heti lähdön jälkeen, että jollakulla on pyssäätä. Joo. Niin, siinä tulee todennäköisesti kestämään aika kauan aikaa ennen kuin toistaiseksi saadaan Ratchet Marathon päätökseen, koska kyllä mä luulisin, että Insomniac tekee vielä tälle PS4 Ratchetille jatko-osaa. Aika varmasti tekee, koska oli sillä myyntiluvut kumminkin sen verran hyvät, että kyllä mä jaksaisin uskoa, että on niinkö rahallisesti siinä olisi järkeä tehdä niinku uutta Ratchettia. Vaikka se sitten olisikin samanlainen, mitä se oli se aiempi siinä mielessä, että se ei välttämättä näiden, jotka on näitä alkuperäisiä Ratchetteja pelannut, niin se ei niiden mieleen välttämättä ollut niin mielekäs peli. Ja ne niinku siis jätti mut tänään. Ja just, joo, jätti mut jälkeen tänne, mä sitten homehun ja mä tänne ja kuolen. Tai varmaan siinä järjestyksessä, että ensin mä kuolen ja sit mä homehun ja mä tänne. Väittäisin. Keskusaukio. Selvä. Joo, mä en muista, tai siis voisin kuvitella muistavani vähän, että tuliko se nyt, vai tuliko se myöhemmin se bossina, se Vorselon äijä, joka meitä niinkö kuumotteli siellä viidakkoplaneetalla, missä oltiin edellisessä jaksossa, tai mä nyt päätän sitten editointivaiheessa, miten mä nämä jaksot pätkitän, mutta jossain jaksossa oltiin siellä niinkö viidakkoplaneetalla. Siinä hyökkäs se Vorselonin armeija, niin mulla on semmonen pienet niinku kutinat, että se bossi olisi nyt. Niinku kohta, niinku kun tää hissi laskeutuu. Joo, olin oikeassa. Sotkin tohtorin Varys suunnitelmiin viimeistä kertaa. Valmistautuus, jonka takaa. Lordi Vorselon! On se hyvä, kun se suu ei liiku. No niin, mikä sun hyökkäykset on? Sä väistin pataja ainakin. Just. Anteeks, otetaanpas Zurgon auttamaan. Seuraava se. Ei näe se kyllä. Panoksia ei häävistä. Onneksi tuota nyt saa jostain lisää. Niin se meni. Fucken hell, missä se on? Ai tuolla. Ja noista panoskreitejä, että saa ihan hemmetistä panoksia, mutta sitä niinkö puolilipasta tohon. Ihan, mutta katsotaan taas. Mutta muuttuu se näkymättömäksi? En minä vaan tiedä. Joo, no, oha, no, jaha, nyt mulla on niinku molemmista nostu. Hyvää Zurgon, ammu sitä! Just. Hei, ei toi ollu reilua! Noni. Ratchet, hyviä uutisia. Päällikön mukaan Alistair Asimov asuu Torre 4:llä, Viila-sektorilla. Lähetän koordinaatit alukseesi. Minä puolestani jään Fongoidin luokse ja selvitän, mitä muuta he tietävät Asimovista. Quark kuittaa. Mitä, että käykö Quark oikeesti jotain hyödyllistä? Damn. Mut joo, saatiin vissiin, tai tapettiin toi ja se pakeni tosi kummallisesti. Niin saatiin koordinaatit ilmeisesti sinne, missä Asimov on, tai jotain sinne päin. Niin
veikkaan, että sinne planeetalle mennään sitten seuraavassa osassa, että me nähdään sitten seuraavan videon parissa, mikä ikinä se linjaa, milloin ikinä se tuleekaan. Se on sitten näkemisiin.